Me on nyt jo jonkun aikaa tuossa kuolannut noita kaivurikuormoji. Sehän oli silloin se ajatus siitä minikaivuriostosta sieltä Kiinasta. Ja siihen oli syy ihan se, pelkästään se, että minikaivuri, kun se on niin pehmeä se alapelto siellä. Mutta nyt sitten haastelin tuossa yhden koneurakoitsijan kanssa, joka asuu siinä lähellä, ja se oli sitä mieltä, että se kyllä kestää se alapelto tuommoisen painavemmankin kaivurikuormaimen, niin kuin kuiva aika. Ja itsekin toki olin sitä mieltä alun pitkään, että kaikista paras olisi tuommoinen, tai kaikista käytännöllisin varmasti niin kuin meikäläiselle se kaivurikuormain kaikin puolin. Mutta se tosiaan oli se ajatus semmoinen, että se ei kestä se alapelto mitenkään sitä kaivurikuormainta, niin se oli se syy, miksi en ala edes ajatellut sitä. Mutta nyt on sitten katsellut noita kaivurikuormoji tuossa, ja niitähän on tuohon sanottanut 10 tonnin kahta puolta, niin ihan jonkun verran on sitä valikoimotellekin Suomessa. Ja sillähän oli koneen männillä kanssa sen myytävänä, ainakin oli, en tiedä liekö ennen. Mutta se on tietysti takaveto, ja oliko sillä pyynti 12, mitä siinä oli, kun siihen hintaan sopii jo sitten 4 vetojakin. Toki koneenmännin kone olisi varmasti, uskon sen, jotta kunnossa ja hyvin huolettu ja kaikin puolin ja videoita löytyy, että varmasti toimiva on kaikin puolin. Et se olisi silleen tietysti turvallinen valinta. Niin kun siinä mielessä, että se varmasti on kunnossa ja varmasti myyjä on luotettava. Mutta olen katsellut tosiaan näitä, mulla on nyt valittuna tässä kaivurikuormaajat, ja nämä nyt on tässä viimeksi, niin kun uusin on ensin tällä hetkellä näissä, ja tässä on näkyy viimeksi on tullut tuommoinen lännen C200. Tuo hinta olisi sopiva, 11 160 ja ALV-vähennys kelepoinen. Sitten olisi lännen C20. En muuten tiedä, että en ole silleen, tai oikeastaan mitään kokemusta ei ole näistä kaivurikuormaimista, koska en ole varmaan ikinä edes, tuskin on edes liikuttanut edes kepillä yhtään kaivurikuormainta. En yhtään tiedä, että olisiko mikä merkki, mikä malli näistä olisi hyvää, tai semmoinen niin kuin luotettavaksi, hyväksi, lujaksi konneksi todettu. Mutta on kuullut vaan semmoista, että tämä lännen olisi niinku semmoinen, ja mitä vähän lueskellut noita juttuja, niin tuo lännenkoneet olisi niinku semmoisia lujaan koneen mainessa olevia, mutta omakohtaista kokemusta ei tosiaan ole. Sitten olisi Valtra, 8-tonninen. Ja sitten olisi tuommoinen uudempi länkkäri, 99, mutta hinta männöö sitten jo. Ja oikeastaan noissakin männöö hinta. Se olisi suunnilleen se 10 tonnin kahta puolta, niin se ajateltu budjetti. Tuossa olisi kanssa Valtra alta 10 tonnin, mutta takaveto ja sitten Pertunmaa, missähän se on. Onko se? No tämä näyttäisi niin kuin 263 kilometriä välimatkaksi Joensuusta. Sitten olisi tuossa uudempi lännen kone kanssa, mutta hintamännö. Tässä olisi niin kuin suht tuore 2000 mallin, niin 18 600 ALV-vähennyskelepoinen, mutta tuo on siinä, ja oikeastaan männö vähän liian kalliiksi tuokki. Siinä olisi JCB, tuo olisi jo tuore kone sille. Tai minun mittakaavassa niin tämä JCB, niin tämähän on saatana uushan tämä 2006, se on uusi. Tässä olisi jo nämä kahvat niin tässä penkissä kiinni, että pyörii penkin mukana nuo
kahvat. Varmaan pystyy ohjaamankin noista kahvoista sitten kanssa tuota konetta. Sitten olisi James Lempäälässä. Ei ALV-vähennyskelepoinen. Oishan näitä koneita ihan aika paljonkin nyt Tyrkylä, mutta näistä minun on nyt jotenkin tämä Lännen C200 kiehtos. Tämä olisi runko-ohjattava. No, sitä voi jo varmaan on sekin jakaa mielipiteitä, että onko hyvä vai huono asia se runko-ohjattavuus. Tietysti siellä on aina enemmän niitä letkuja ja vuotopaikan mahdollisuuksia ja sitten se runkonivel tietysti mikä kulluu siellä. Tässä tarpeettomaksi jäänyt länkkäri toimii eikä vuoda, mutta iän ja käyttämättömyyden jälki tietysti näkyy pienellä fiksalla näti. No, minä nyt en nätti kyllä tarvi, että mulle välttää melkein niin kuin, koska en tule nuolemaan niin kuin näitä vehkeitä, että mulla tullut ihan työkäyttöön, ei mihinkään, ei, sillä ei ole mitään muuta funktiota kuin se, että minä, ja tietysti se ilo onhan siinä myös yksi funktio, mutta ei minun ei niin kuin häirihe se ulkonäkö sillä tavalla, että jos on huonossa muolissa ja klommoja, lohmuja ja muuta, niin ei ole mitään merkitystä sillä. Tuolla olisi kokonaispaino, niin 10 980 kilo, niin se menisi sinne 10 tonnin luokkaan. Tässä tulisi vielä tuo koura mukana. Se olisi aika hyvä muuten kanssa itse asiassa, tuo koura. Silloin olisi helppo sitten, kun kaivellaan, niin siirtää pajukot yhteen kanssa ja niin poispäin. Ihanhan tämä vaikuttaisi näissä kuvissa, niin ihan okolta. Ei mikään hirveä. Mä oot, missäs tää oli? Mikkelissä, niin. Ei mikään hirveä matkakaan olisi. Mä oon tuossa vähän täyttää renkassa. Renkassa lohmu, mutta se nyt varmaan kuuluu jo. Kuuluu vielä tähän niin kuin ikä- ja hintaluokkaan. Tää olisi kuitenkin mikä tää on 92. Jos verton vaan siihen koneenmännin jameeksi, niin se on oliko se 82, että 10 vuotta kuitenkin vanhempi. Ja hintapyyntökin taisi olla vähän enemmän. Toki varmasti hyvässä kunnossa, kuten sanoin, että siinä mielessä. Mutta joo, vaihtoehtoja olisi. En tiedä sitten, mihin sitä ottaa tuossa oikein. Pitäisi tietysti varmaan kysellä noista ja soitella ja kysellä. Ei kai siinä sen kummempo. Ja kuljetus sitten tietysti pitäisi järjestää, jos niin kuin Mikkelissäkin on, niin kuitenkin se parisattoa kilometri matko, tuommoinen 10 000 kilon kone, niin se ei kuljetuskaan ole mikään ihan ilmainen juttu. En tiedä, onko jotain semmoisia merkkiä, mitkä kannattaa hylätä niin kuin heti suosiolta suurin piirtein. Tietysti hinta on yksi semmoinen ratkaiseva tekijä, että jos halavalla suopi, niin sittenhän niin kuin kelpo vaan melkein mikään hyvänsä. Mutta onkohan esimerkiksi tuo hyvin saman näköinen tuo Lännen kone ja sitten Valametin nuo runko-ohjattavat koneet, että onko kysymyksessä sitten niin kuin, että periaatteessa samoja koneita, että eri merkillä vai myyvän? En tiedä. Mutta jotenkin tuo runko-ohjattava, niin ehkä voisi ajatella, että se olisi ketterämpi. Ja kaikin puolin niin kiinni jäämistilanteessakin, niin tuo runko-ohjaus auttaa paljon siinä. Tosin tuolla kuormaimella ja tuolla kaivurilla, niin sillähän sopi avitettuun sitten kanssa. Siinä mielessä ne pehmeät paikat, jos nyt sattuu sitten kiinni jäämään, niin niistä nyt ehkä saattaisi sitten päästä poiskin tuolla. Mutta en tiedä, saatana. Himoottaisi kyllä päästä kuokkimaan.
No, sinä rupesit sitten ehtoon näille kesken urakan. Perkele, siellä ei lorvita. Töihin siitä.